Pertti ja taika-arkku, osa 7. Pari viikkoa oli Pertillä melkoista pyöritystä viikinkilöydön jälkeen. Jossain vaiheessa Pertti sai ujutettua historian opettajalle ajatuksen, että järjestetään koulussa viikinkinaamiaiset. Ope innostui heti ja ne olisivat tänä iltana. Äiti oli tehnyt vanhoista verhoista Pertille hienon viitan ja isä oli hakenut vintistä omat lapsuuden aikaiset nahkasaappaat. Pertti oli näyttänyt heille viikinkikypäränsä ja tikarin ja kertonut hankkineensa ne halvalla. Isän mielestä olivat oikein sopivat. Pertillä oli löysän viikinkiaikaisen paidan alla hopeinen rengaspaitansa. Koulussa oli ihan sairaasti hienoja viikinkejä, tosin kellään ei tietenkään ollut yhtä hienoa kypärää tai tikaria kuin Pertillä. Juhlat olivat hauskat ja Pertti voitti parhaan puun palkinnon. Juhlien jälkeen Pertti käveli kotiin päin. Oli jo aika pimeää, mutta kun Pertti aina välillä koetti vyöllään olevaa tikarin päätä, ei enää pelottanut. Ohittaessaan yhtä pikkuista katua Pertti kuuli sieltä jotain meteliä. Pertti pelästyi, kun huomasi, että siellä kaksi isompaa poikaa, jotka olivat juoneet viinaa, yritti ottaa vanhalta mummelilta laukkua saadakseen sen rahat. Hetken Pertti meinasi pötkiä pakoon, mutta sitten hänen sisunsa kuohahti ja pelkäämättä syöksyi paikalle. Pertti karjaisi "Aark!" ja potkaisi toista hulttiota takapuoleen niin, että se lensi ojaan. Toinen hulttio näki, kuinka pimeästä syöksyvä viikinki pelottavine kypäröineen heitti kaverin ojaan. Sellaiset hulttiot ovat oikeasti pelkureita, ja niin oli tämäkin. Hulttio päästi mummon kassista irti ja pakeni kauhusta huutaen pois. Ojan pohjalle lentänyt hulttio oli rohkeampi, otti ojasta terävän kepin ja iski sillä Perttiä kylkeen, ja juoksi sitten pakoon. Onneksi Pertillä oli päällä hopeinen silmukkapaitansa, muuten olisi varmasti tullut iso haava. Mummukin oli säikähtänyt Perttiä, mutta kun hän kertoi tulevansa koulun naamiaisista, ymmärsi Pertin asun. Pertti saattoi säikähtäneen mummelin kotiinsa asti. Mummeli tarjosi Pertille suklaata ja sosasolaa palkaksi. Ne syötyään Pertti meni omaan kotiinsa. Pisti viikinkivarusteet taika-arkkuun ja alkoi nukkumaan. Seuraavaksi päiväksi oli paljon tekemistä. Aikaisin aamulla Pertti heräsi, söi aamupalan ja lähti kouluun. Koulupäivä meni ihan tavallisesti, kunnes rehtori kuulutti, että kaikki, jotka eilen olivat pukeutuneet viikingeiksi, piti tulla koulun juhlasaliin. Tietysti Perttikin meni. No, siellä oli taas jotain lehtimiehiä ja se eilinen mummo. Heti kun Pertti astui saliin, mummo tunnisti hänet. Ja arvata saattaa, kuka taas seuraavana päivänä oli lehdessä isolla valokuvalla. Pertistä tuntui, että nyt riittää maine ja kunnia, täytyy nyt tehdä jotain tavallisempaa, jospa tekisin itselleni vaikkapa mäkiauton, mutta se on taas toinen juttu.